No niin, lauantaita vaan. Kaupassa tuli taas käytyä. Siellä on hirvet hyllyjen siirto. Remontit meneillään. Pepsitkin oli jo kerinnä vaihtaa paikkaa ja ei mennyt kaikki taas ihan Laslon suunnitelmien mukaan. Ei ollut kuin näitä pieniä pulloja. Toisaalta ei mennyt niin paljon rahaakaan. Tänä en tiedä. Ei nähty halvempia ole. Näissä on vähemmän juotavaa. Näissä pikku puolentoista litran. Taisi olla 3 litran pulloja tai vaikka 4 litran pulloja. No ne on kyllä sitten vähän liian painavia taas käsitellä. Ja 2 litran pullo on ihan hyvä. Näitä tuli nyt 4 otettua. Täytyy vissiin lopettaa kotoa Pepsin kittaaminen. Mitäs muuta herkkua viikonloppuun? Pari Grandiosan pizzat. Nam nam nam. Meksikana, amerikaana. Sitten vähän lisää kallista dippiä, kun on noita riisikakkuja, mitä ne on vielä tuolla kaapissa, on hyvä dippailla. Leivän päälle keittokinkkua. Tääkin maksaa 2,5 euroa. En tiedä, onko se Dulano se halvempaa, muuten tuli mieleen. Tää on melkein vastaava kuin Lidlin Dulano. Tää nyt on ainakin yhtä hyvä. Leipää pakko ostaa, ei jaksa leipoa, niin kun on ruisleipää. Nyt on muuten tuore. Nyt on ihan pehmeää vielä tää. Pehmeää on ainakin. Pitäis 2 viikkoa sinnitellä. Nyt on. Taas meni 30 euroa tällaisia pikkuostoksia. En viittynyt punalappusia lihoja nyt ostaa. Vaikka tänkin laitan pakkaseen. Nostettiin ihan normi. Siinä on vielä 1 dippi. Ei oo muuta. Voi voi. Paljon muutakin olisi voinut ostaa. Salaatteja ja kaikkia. Herkkuja. Kananmunia ja tällaista. Mut kun täytyy taas vähän pihistellä rahoissa, niin ei kaikkia voi ostaa. Tällaisia herkkuja vaan, kallista. Tääkin on ihan sikakallista. Pitäisikö oikein katsoa tosta? Ostokuitti on muuten takin taskus. Katsotaan, paljon toi maksaa. Joo, ei toi nyt. No on se kyllä aika kallista, kun ajattelee. 2,85 kappale tuo chilidippi. Koskenlaskija. On kyllä sellainen herkku vaan, että sitä täytyy välillä nautiskella. Suunnilleen se 3 euroa purkki. Tosta voisi euron tiputtaa, niin sit voisi ostaa 10:llä. Mut joo, tällaiset pikkuostokset. 30 taas meni raheen. Tää ei muuta kuin hyvät viikonloput taas kaikille ja Laslo nauttii syömällä. Toiset ne nauttii alkolla. Näihin kuviin. Nam nam.